Tämä tilanne, missä nyt täytyy tehdä todella raskas ratkaisu, koska näen sen, että perussuomalaiset nykyisellä menollaan, nyt kun on avautunut nämä silmät, että mitä minä en ole tiennytkään, että mitä kaikkea sieltä pesi ja löytyy, niin se on ehdoton ei, että mä en voi palata sinne. Silloin, mikä se pahin asia, mikä sinulle on paljastunut perussuomalaisesta? No mun mielestä siellä tavallaan jollain lailla hyväksytään se, että sitä ilmiötä. Mä sanoin tänään, sen sanon suoraan, että Soinin kanssa keskustelin ja sitten mä sanoin sitä, että mä en tiennyt sitä, että mitä sieltä, että minkälaista sieltä löytyy. Koska mä olen tutustunut niin tavallisiin rehtiin suomalaisiin, perussuomalaisiin ihmisiin, että se on tullut mulle yllätyksenä, niin Timo vaan sanoo näin, että sitä on valitettavasti vielä aika paljonkin siellä. Mitä? Mistä puhut? No semmoisesta, mikä ilmenee ja löytyy tuolta, koska se on aika vaarallinen kehitys. Mikä? Kerro nyt, mä en ymmärrä. No, mistä? Sano suoraan suomeksi.